Tähtitaivas. Nyt. Erinomaisen paljon tervetuloa Ursan Tähtitaivas nyt -podcastia kuuntelemaan. Tämä on vuoden viimeinen Tähtitaivas-katsaus, mutta tammikuussa tietysti jatketaan taas. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström ja Tähtitaivaan asiantuntijana meillä on studiossa professori Markku Poutanen. Tässä jaksossa me käydään läpi kaikki ne perusjutut taivaan tapahtumista joulukuun 2019 osalta, mutta lisäksi me kevyesti pohditaan myös joulun tähden legendaa ja mahdollisia tavanomaisia taivaan tapahtumia sen taustalla. Mennään ensin näihin maallisiin taivaallisiin tapahtumiin. Joulukuussa on aika pimeää ja Pohjois-Suomessa aurinko ei edes nouse horisontin yläpuolelle. Miltä näyttää joulukuun tähtitaivas, Markku Poutanen? Oikeastaan joulukuu on semmoinen odotusaika tähän tammi-helmikuun todella upeisiin tähtitaivaisiin. Jos joulukuussa jaksaa valvoa vähän myöhempään, sieltä rupeaa todella hienosti näkymään etelätaivalta nämä talven komeat tähtikuviot Orion etunenässä. Ja niitä sitten oikeastaan riittääkin tuonne kevättalvelle saakka. Ja toinen, mikä tässä nyt tietysti on hyvä huomata joulukuussa, on se, että planeetat näkyy jo sillä tavalla hauskasti, kun tässä koko vuosi valiteltu huonoa planeettavuotta, niin nyt todella kannattaa joulukuussa käyttää nämä pimeät hyväkseen ja bongata vaikka kaikki planeetat tuolta taivaalta. Kaikki planeetat taivaalta. Onko nyt niin, että Merkurius on jotenkin poikkeuksellisen hyvin nyt? Tässä siis viime kuussa oli tämä Merkuriuksen ylikulku, ja koska nauhoitamme tätä lokakuussa, emme osaa sanoa siitä mitään vielä, että oliko pilvistä vai ei. Mutta nyt tässä on tosiaan Merkurius, joka on yleensä vähän hankalasti havaittava, niin nyt se olisi ikään kuin melkein parhaimmillaan. Joo, se on tuossa ihan, voi sanoa, että niin kuin marras-joulukuun vaihteeselle, kun tätä kuuntelee, niin alkaa olla kiire. Eli ihan joulukuun ensimmäisen viikon, puolentoista viikon aikana täytyy se Merkurius sieltä aamutaivalta bongata. Eli tuossa noin 45 minuuttia vajaa tunti ennen auringon nousua sinne auringon nousun suunnalla hyvin hyvin matalalla siellä taivaanrannassa näkyy Merkurius. Se näkyy kyllä vallan mainiosti paljain silmin. Ei mitään ongelmaa. Ongelma on siinä, että se taustataivas alkaa olla sen verran vaalea, että sen löytäminen sieltä taivaalta voi olla vaikeaa. Ja Merkurius, kun se aina näkyy siellä lähellä auringon suuntaa, niin erityisesti Suomessa ja nimenomaan tällä pohjoisella leveysasteella sen löytäminen on vaikeaa, muuten paitsi juuri näinä tiettyinä hetkinä, jolloin se on kauimpana sieltä auringon suunnasta. Ja nyt tässä juuri marras-joulukuun vaihteessa joulukuun alussa niin on tämä hetki, jolloin sitä Merkuriusta, jos sitä haluaa nyt tässä lähimpinä kuukausina katsoa, niin se on nimenomaan juuri nyt. Joo. Mitenkä Venus on nyt kiipeämässä taivaalle pitkästä aikaa huomattavan kirkkaana? Miltä se näyttää ja mistä se löytyy? Se on vielä aika matalalla tuolla jousimiehen kauriin suunnalla illalla. Eli se näkyy nyt iltatähtenä sitten, ja sitä ei kyllä voi olla huomaamatta, jos näkyvyys sinne taivaan rantaan saakka on ja ei ole pilviä eikä ole mitään esteitä siellä. Kyllä se sen verran kirkas on, mutta todella se on sitten matalalla siellä. Mutta sitten tietysti tämä Venuksen kohdalta, jos kohta puhutaan tuosta joulutähdestä, niin nyt siellä on yksi tämmöinen joulukohtaaminen. Venus ja Saturnus on lähekkäin toisiaan tuossa 11. päivä. Eli ei ihan osu jouluun eikä joulutähdeksi, mutta tämmöinen, voisi sanoa, että Saturnuksen löytäminen on paljon helpompaa kuin tuona kyseisenä ajankohtana etsii sen Venuksen ja sitten löytää sen Saturnuksen, joka on vähän himmeämpi. Ja sitten siellä on vielä kapea kuusirppi löytyy tuossa joulun jälkeen välipäivinä on Venuksen lähellä, että kyllä se on oikeastaan niin kuin Venuksen suhteen aika paljon tämmöistä tapahtumaa löytyy tämän joulukuun aikana. Punertava Mars on sitten aamutaivaalla. Joo, se löytyy sieltä Neitsyen vaan suunnalta, sekin on alhaalla, eihän sille mitään voi. Siellä on kuusirppi, no kuu on taas sitten siellä osoittelemassa Marsia tuossa itse asiassa joulun aaton aattona. Voi aamutaivalta yrittää bongata kuun, ja heti sen vieressä siinä on sitten Mars. Ja kyllä se, jos kuu sieltä löytyy, niin Marskin löytyy. Se on punertava, ei mitenkään valtavan kirkas, mutta sen verran kirkkaampi kuitenkin kuin nuo
lähistön tähdet, että jos sieltä näkyvyyttä vaan tuonne taivaanrantaan saakka on, niin kyllä se sieltä löytyy. Ja sekin on siellä auringon nousun suunnalla. Se on auringon nousun suunnalla. Tämä on kuu vetelee viimeisiä, eli se on menossa kohti uutta kuuta, ja tämä viimeinen sirppi siellä sitten vilahtaa, ja sen jälkeen se sitten menee tuonne uuteen kuuhun, ja sitten tosiaan uuden kuun jälkeen siellä välipäivinä se alkaa näkyä sitten iltataivaalla ja osoittelee sitten sitä Venusta. Ja kapea kuun sirppi on kyllä tosi hienon näköinen, jossa sieltä sopivasti sattuu näkymään. Planeetat on yksi tämmöinen usein esitetty ehdokas, kun puhutaan tästä joulun tähdestä, että olisiko se nyt voinut olla. Siis tämähän on jotenkin, tämä nyt on tietysti ajankohtaan sopiva tämmöinen hyvä hetki pohdiskella sitä, että olisiko siellä nyt voinut näkyä jotain niin kuin planeettoja vaikkapa tai supernovaa tai jotain muuta, että olisiko tämä legenda selittyä tällä lailla, mutta eihän se välttämättä tietysti tarvitse olla ollut, jos on jotain taivaalla, tai siis ettei sen ole tarvinnut olla mikään todellinen tämmöinen. Että kyllähän me nykyäänkin muistaakseni vaikkapa Maon syntymään on liitetty jotain tällaista, että taivaalla tapahtuu jotain eeppistä ja näin. Kyllä, ja tietysti se, että kun siinä sitten sekoittuu taru ja todelliset tapahtumat, niin se mikä on totta ja mikä on sitten jälkeenpäin tullutta kerrostumaan siihen, niin sitä on hyvin vaikea sanoa, mutta totta kai taivaalta löytyy kaikenlaisia tämmöisiä ei niin tavallisia tapahtumia, jotka sitten on saatettu yhdistää johonkin toiseen asiaan. Yksi nimenomaan on tämä Venuksen ja Jupiterin kohtaaminen, kun ne on hyvin lähekkäin toisiaan. Olen itse nähnyt, eivät ihan päällekkäin saakka mene, mutta kun ne on lähekkäin toisiaan, niin jo se on valtavan tämmöinen vaikuttavan näköinen tapahtuma. Mutta sitten tietysti, jos ne menee ihan sattuu todella täsmälleen samassa suunnassa, näkyy ne hetken aikaa, jopa niiden kirkkaus näyttää yhdistyvään, siitä tulee paljon kirkkaampi. Tämä on yksi tämmöinen, mitä tiedetään, että siellä ajanlaskun alkuvuosien aikana on tämmöistä tapahtunut. Totta kai niitä tapahtuu silloin, tällä voidaan laskea, milloin tämmöisiä on ollut. Supernova, niin kuin äsken sanoit, niin supernova on yksi tämmöinen. Toki ei tällä hetkellä tunneta yhtään tämmöistä supernovan jäännöstä, joka olisi suunnilleen tuon ikäinen. Komeetat on vuosituhansien aikana. Komeetat on ollut, kirkkaat komeetat, tämmöisiä enteitä, yleensä sotien ja tämmöisten huonojen asioiden enteitä. Niitähän on yhdistelty monta kertaa sitten tämmöisiin sotaisiin tapahtumiin. Ne on hyvin erikoisen näköisiä, kun tämmöinen puolen taivaan täyttävä iso komeetan pyrstö sinne ilmestyy. Kaikkia näitä toki on, mutta että mikä sitten tämän joulun tähden se alkuperäinen syy on ollut, niin kyllä se varmaan aika tavalla jää arvotukseksi sitten, että mistä tämä tarina on alun perin saanut alkunsa. Aivan, joo. Mutta tällaisia planeettoja nyt tänä vuonna on taivaalla. Venus ainakin kirkkaana. Pimeätä on, niin kuin sydäntalvella kuuluukin olla joulukuussa, mutta ainakin pimeän ajan pituus lakkaa nyt pitenemästä. Meillähän on talvipäivän seisaus 22. päivä. Kyllä, ja siinä mielessä tietysti mennään nyt vähän vaaleampia taivaita kohti jo muutenkin, koska yleensä joulukuussa on sitten jo varsinkin Keski-Suomessa, Pohjois-Suomessa luntamaassa. Lumi heijastaa sen verran hyvin kaikkea hajavaloa, että taustataivas ei ole enää ihan niin tumma kuin mitä se oli lokakuussa ja marraskuun alkupuolella, jolloin lehtiä ei enää ollut puissa ja maassa ehkä ei ole lunta vielä, niin silloin se taustataivas on todella pimeä. Mutta kyllä toki, kun joulukuussakin menee paikkaan, mikä on sitten mahdollisimman kaukana valoista, niin kyllä se taivas pimeä on silloin, kun sattuu todella semmoinen kuulas yö, jolloin ei mitään hajavaloja lähellä ole, ei ole mitään tämmöistä utua ilmassa. Mutta sitten tietysti, kun kovempi pakkanen tulee, siellä saattaa olla jääsumua, joka tietysti aiheuttaa omat hauskat ilmiönsä, jota voi katsella, mutta ihan niin kuin tähtien katseluun, niin se paras tummin hetki oli kyllä jo sitten lokakuussa, marraskuussa, mutta yötä riittää kyllä tuonne ihan, sanotaan, maaliskuulle saakka sillä tavalla vallan mainiosti, ja säätkin ehkä yleensä paranee tässä, kun mennään, mitä myöhemmäs mennään tuonne kohti kevättä, niin sitä mukaan sitten nämä olosuhteet aina muuttuu
tähtien katselun kannalta parempaan suuntaan, ainakin pilvisyyden osalta. Ja tämä valoisan ajan lisääntyminen ei nyt kauhean nopeasti ampase tässä vielä liikkeelle, että se on vasta oikeastaan ehkä helmikuussa, kun alkaa ihan huomata, että nyt se alkaa ikään kuin selvästi tulla valoisampaa aamuisin ja iltaisin. Kyllä, se on oikeastaan ensimmäinen pari-kolme viikkoa menee sillä, että sen huomaa vain kalenterista. Mutta sitten kun mennään tuonne tammikuun loppuun, helmikuun alkuun, niin sitten jo alkaa niin itsekin huomata, että kyllähän tämä päivä pitenee siinä. Ja se on tietysti ihan hauska ilmiö, siinä voi katsoa tuossa vuodenvaihteen paikkeilla, miten päivät pitenee illasta. Aamusta ne suunnilleen aurinko nousee samaan aikaan, mutta illasta se aina laskee vähän myöhemmin. Tämä liittyy tähän maan rataliikkeeseen auringon ympäri, kun ollaan lähimpänä aurinkoa, mikä tuntuu aika hullulta, että tässä kylmimpänä vuoden aikana ollaan lähimpänä aurinkoa, mutta niin se vaan on. Tämä maan rata on sen verran vähän soikea, että se etäisyys ei paljon tähän vuoden aikoihin vaikuta, niin siinä sitten tapahtuu tämmöinen hauska ilmiö, että aurinko ikään kuin vähän jätättää siellä taivaalla ja se nousee vähän myöhemmin ja laskee vähän myöhemmin, ja kun se korostuu sitten tämän päivän pitenemisen myötä, niin siellä päivät pitenee siinä sanotaan tammikuun puolivälin saakka, sen huomaa kalenterista, että aamulla pitenee paljon vähemmän tai aurinko nousee paljon hitaammin sieltä aikaisemmin kuin mitä sitten illalla taas laskee myöhemmin, että tämmöinen kalenteri-ilmiö on myös näkyvissä. Aurinkokin käy vähän hitaalla, niin kuin itse kukin tuossa vuodenvaihteessa kaiken pimeyden keskellä. Tähän väliin voisi ehkä mainita, jos kansainvälisissä uutisissa näkyy juttua auringon pimennyksestä, niin joulukuussa tapahtuu yksi semmoinen, se ei näy Suomessa, vaan Etelä-Aasiassa Tapanin päivänä näkyy tämmöinen rengasmainen auringon pimennys, ja se näkyy vyöhykkeellä, joka ulottuu suunnilleen Arabian niemimaalta Intian eteläosan ja Sri Lankan kautta Indonesiaan. Että semmoisesta saadaan nauttia siellä. Nyt vuoden kolmesta näyttävimmästä meteoriparvesta viimeinen, eli Geminidit, osuu joulukuulle. Miltäs vaikuttaa Geminidi-ennuste? Joo, se on tämmöinen, voisi sanoa, vuoden näistä parvista se toinen tunnettu. Toinen on sitten se, mitä hyvin usein mainitaan, niin on perseidit tuolla elokuussa, kun yöt alkaa pimentyä. Tämä Geminidit, se on semmoinen, voisi sanoa, tasaisen varma. Eli ei siellä isoja vaihteluja vuodesta toiseen ole. Maksimi on tuossa 14. päivä joulukuuta, mutta niitä näkyy sitten viikko puolitoista ennen ja jälkeen, että ei tarvitse täsmälleen siinä maksimiyöllä, jos sattuu jotain olemaan, niin mennä. Mutta niitä voi parhaimmillaan nähdä jopa 70 tunnissa, mikä tarkoittaa sitä, että keskimäärin sitten yksi minuutissa. Eihän se paljolta kuulosta, mutta se on kuitenkin niin moninkertainen määrä siihen, mitä normaalisti tähdenlentoja on, kun menee satunnaisesti ja rupeaa katsomaan tuonne taivaalle. Ja Geminidien näkymisen kanssa on vähän sama ongelma kuin mitä oli tuossa marraskuussa Leonidien ja Tauridien kanssa, nimittäin kuumokoma häiritsee. Siellä on täysin taas häiritsee. Sattuu niin, että kuu on tuossa 12-13 päivän nurkilla 14 päivän aikana, kun tämä Geminidit on maksimissaan, niin kuu on täysin kuuna siellä taivaalla. Ja sehän sitten mokoma himmentää sen näkymisen sillä tavalla. Taustataivas on kirkas, niitä himmeämpiä tähdenlentoja kunnolla näe. Ja sitten ne kirkkaammat, mitkä näkyy, niin eihän ne niin hienolta näytä, kun se taustataivas on vaalea, kun että se olisi tosiaan tuommoisessa täysin pimeässä ympäristössä, missä sitten vähän voi jopa säpsähtää, kun se tähdenlento sitä menee. Joo, eli ihan nyt 70 tähdenlentoon tunnissa ei varmasti päästä just ton kuun vuoksi. Joo, ja sitten tässä tietysti on se, että kun se on niin kuin koko taivaan kannelle laskettu, jos sä katsot yhteen suuntaan, niin kyllä siellä on semmoinen, voisi sanoa 2/3 sitä sun näkökentän ulkopuolella sillä tavalla, että eihän niistä näe, että pitäisi olla tämmöinen pieni porukka, josta jokainen sitten tuijottaa koko ajan omaan suuntaansa ja silloin voisi kuvitella näkevänsä ne kaikki, mutta ei sitä itse ja yksin, niin niistä näkee ehkä pienen osan sitten, mutta ilman muuta tuo on juuri semmoinen tapahtuma, joka kannattaa sitten, jos suinkin vaan siellä selkeätä on ja tilaisuus on, niin käydä ihan oikeasti itse ulkona katsomaan sen tähdenlentoja. Ilmakehän ilmiöitä joulukuussa
on kuitenkin jotain. Sä jo jääsumut tuossa mainitsitkin. Jääsumu alkaa olla tosiaan, se on tämmöinen tyypillinen talven kovien pakkasten ilmiö. Ja siellä on joko niin, että auringon ympärillä, kuun ympärillä saattaa näkyä tämmöistä kehää, mutta oikeastaan melkein semmoinen kaikkein hienoin on nämä pilarit, joita tulee silloin, kun jos joku katulamppu, mikä tahansa valon lähde, mistä sitä valoa vähän tulee ylöspäin, niin se aiheuttaa tämmöisen hienon pilarin. Ne voi olla värikkäitä, siellä voi olla, ne voi olla todella kirkkaita joskus, kun sattuu tämmöinen hyvä keli, ja ne on aika hämmästyttävän näköisiä välillä, että niitä jopa sitten ihan noin ihmettelee, että miten ihmeessä tuommoinen syntyy. Jopa autojen valot sopivassa mäessä, kun ne heijastuu taivaalle, saattaa aiheuttaa hetkeksi tämmöisiä, mutta kaikkein komeimmat yleensä on jostain katuvaloista tulevat, ja ne on sillä tavalla hauskoja, että niitä kun lähtee metsästämään, niin ei niitä yleensä koskaan näe, ja silloin kun ei arvaakaan, niin silloin ne on näkyvissä, että kannattaa pitää silmät auki talvella ja varsinkin kovilla pakkasilla. Eli haloilmiöitä, niistä tosiaan puhutaan, ja tosiaan nämä pilarit, niin just taajamien yläpuolella voi joskus näkyä tosi värikkäitä, monivärisiä, oikein semmoinen kunnon valopilarimetsä. Valopilarimetsä ja oikeastaan jopa melkein katukartta. Tässähän on takavuosina, ja varmaan tuolta jos vähän kaivelee, niin taivaanvahdista löytyy näitä hienoja kuvia, missä sitten kylän tai kaupungin osan katuvalot on sitten muodostaneet taivaalle tämmöisen ihan sen tiekartan, joka voi sitten valokuvattu ja ruvettu vertaamaan siihen todellisuuteen, niin siellähän se on. Se on aika huikeeta. Kuun vaiheet on sitten se geminiidien kiusa. Geminiidien kiusa ja sitten voisi sanoa, että joulupukin kiusa, kun aattona on uusi kuu tai aaton lähellä on uusi kuu. Eli pitää pimeässä lennellä. Pitää pimeässä mennä. Joo, siellä ei kuu valaise ollenkaan sitten jouluna tänä vuonna. Ja sitten tosiaan, kun mennään tuosta välipäiviin ja kohti sitä uuden vuoden aattoa, niin sitten se kuusirppi alkaa sieltä länsitaivaalta ja etelätaivaalta pikkuhiljaa kasvaa. Joskus takavuosina tuli joskus kokeiltua sitä, että miten kuun ja uuden vuoden yön ilotulitusraketit saa samaan kuvaan. Ja nyt tuossa just katseltiin näitä kuun laskuaikoja siellä uuden vuoden aattoiltana, ja kyllä siellä voi sanoa niin päin, että pikkuskidit jo siihen aikaan ammuskelee näitä raketteja. Helsingissä laskee kuu noin 21.30 ja Rovaniemellä 20.30, että sillä välillä mennään suunnilleen. Sillä välillä mennään, ja se jää siinä aika alas. Kyllä, mutta siinä kun sopivaan paikkaan menee, mistä tietää, tai vaikka itse järjestää pienen ilotulituksen silloin ja varautuu sopivaan paikkaan ja sopivan kokoisella pienellä teleobjektiivilla siinä sitten riittävän kaukaa pystyy sen kuvaamaan, niin siitä saa aika hauskan kuvan, missä ilotulitusraketti ja kuun sirppi on samassa kuvassa. Semmoinen vuosi takana. Me ollaan nyt tehty tätä podcastia kokonainen vuosi, ensimmäinen vuosi. Mitkä fiilikset? Mikäs tässä? Otetaanko toinen vuosi vielä? Otetaan toinen vuosi samaan syssyyn. Hyvä. Nähdään tammikuussa. Hyvää uutta vuotta. Samoin. Ja joulua. Hyvää kaikkia mahdollista, mitä tässä vuoden lopussa tapahtuu. Yes.